Iltaa kaikille ja hyvin on ilta mennyt tässä mukavasti. No niin, joo, mä sain uudet lasit. Laitetaan uudet lasit käyttöön ja otetaan uudet lasit käyttöön. No niin, nyt otetaan uudet lasit käyttöön. Tässä tulee meikäläisen uudet lasit. Näin, tässä on meikäläisen uudet lasit sitten käytössä. Näillä mennään. Joo. Sellaista ja. Eikö se ole komeet? Joo, lähdetään testaamaan sitten otetaan testiin tähän tämmönen. Noin. Hyvin toimii. Hyvin toimii, näin. Nyt meillä on testissä. Peksikolaista kolaa. Sellaista. Näin, siinä on uudet lasit on siinä. Näillä mennään. Ja meksikolainen kola, niin tää on aika hyvää tää Meksikon kola pitkästä aikaa maistaa tätä meksikolaista kolaa. Natural flower soda. Natural flower soda. 370 millilitraa. Tuolla on speksit, jos te haluatte katsoa. Siellä on speksit. On hyvä. On erittäin hyvä. Kyllä on niin hyvä. Tää Coca-Cola, että ei voi muuta sanoa. On parempi, kyllä mä enemmän. Jos mä jotain kolaa ottaisin, niin kyllä mä voin sanoa, että kyllä tää on tää Yaritos kola, Meksikolan kola. Ai että on hyvää kolaa, voi morjens, kun tää on niin hyvää. Tää on ihan 5/5, ehdottomasti. Mut ei muuta kuin mukavaa yötä kaikille ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.